Toyota julkisti hiljattain sähköauton, joka on hämmästyttänyt koko autoteollisuutta. Sen merkittävin ominaisuus on hinta vain 17 999 $. Useimmat ihmiset odottivat innolla Teslan seuraavaa siirtoa, mutta tämä japanilainen jättiläinen astui suoraan markkinoille ilman suurempia tapahtumia ja vangitsi kaikkien huomion. Tämä ei ole vain yksi sähköauto lisää, vaan tuote, joka on pakottanut Teslan BYD:n ja useat amerikkalaiset autonvalmistajat ajattelemaan asiaa vakavasti. Alhaisen hinnan, pidemmän toimintasäteen ja edistyneen teknologian ansiosta Toyota viestii selvästi, että sähköautokilpailu on kiihtymässä. Joten tutustutaanpa tähän uuteen Toyotan sähköautoon mukaan lukien sen käyttämä teknologia, joka on ravistellut koko sähköautomarkkinoita, ja siihen, miksi sitä pidetään merkittävänä haasteena Elon Muskille ja koko sähköautoteollisuudelle. Mutta ennen kuin jatkamme, jos haluat olla ensimmäisten joukossa, jotka saavat tällaisia auto- ja teknologiapäivityksiä muista, tilata kanavamme Toyotan globaali perintö ja strategia. Ensimmäinen asia, joka tulee mieleen, kun kuulet nimen Toyota, on luotettava ja kestävä ajoneuvo. Jos katsot ympäri maailmaa, löydät Toyota-ajoneuvoja kaikkialta. Yhdysvalloista Intiaan, Afrikasta Eurooppaan Toyota on vakiinnuttanut asemansa niin vahvana, että miljoonat ihmiset valitsevat sen sokkona. Suurin todiste tästä on Toyota Corolla, yksi historian myydyimmistä autoista. Tästä autosta tuli niin suosittu, että sen eri versioita myytiin yli 50 maassa, ja sitä pidetään vielä tänäkin päivänä esimerkkinä luotettavuudesta. Lisäksi Toyota Prius oli maailman ensimmäinen massatuotettu hybridiauto. Kun muut yritykset olivat jumissa pelkästään bensiini- ja dieselkäyttöisillä autoilla, Toyota alkoi hiljaa työstää hybriditeknologiaa ja lanseerasi Priuksen vuonna 1997. Tuolloin kukaan ei uskonut, että ihmiset omaksuisivat sekä akuilla että bensiinillä kulkevan auton, mutta Toyota todisti ihmisille, että tämä oli tulevaisuus. Toyota on todellinen hybriditeknologian alullepanija, josta maailma tänä päivänä puhuu. Toyota Hiluxista puhuttaessa tämä lava-auto ei ole vain ajoneuvo, vaan voiman symboli. Hilux tunnetaan ajoneuvona, joka pystyy navigoimaan haastavimmassakin maastossa horjumatta. Olipa kyseessä sitten aavikko tai vuoristo, tämä kuorma-auto on osoittanut vahvuutensa kaikkialla. Siksi Hiluxista on tullut monien maiden ensisijainen valinta sotilas- ja teollisuuskäyttöön. Toyotan mielenkiintoisin ominaisuus on se, että se tuo uudet teknologiat markkinoille aina hieman myöhässä, mutta kun se tekee, niin se mullistaa koko alan. Otetaan esimerkiksi sähköautot. Tesla tuli sähköautomarkkinoille aikaisin ja teki vaikutuksen kaikkiin brändäyksellään. Ihmiset alkoivat ajatella, että muut yritykset jäisivät jälkeen, mutta Toyota ei kiirehtinyt. Se tutki sähköautoja, mutta työskenteli jatkuvasti myös hybridi- ja vetyteknologian parissa. Tämän strategian etuna oli, että Toyota ei koskaan esittänyt sähköautoja yhden koon ratkaisuna kaikille. He uskoivat, että jokaisen maan hypoteettiset tarpeet olivat erilaiset. Joillakin alueilla sähköautot olisivat hyödyllisiä, toisilla alueilla hybridit olisivat parempia ja toisilla taas vetypolttokennot olisivat paras vaihtoehto. Tämä ajattelutapa johti siihen, että Toyota pyrki kehittämään kaikkia kolmea teknologiaa samanaikaisesti: sähköautoja, hybridejä ja vetyä. Toyota uskoo, että pelkästään sähköautoihin luottaminen on tällä hetkellä riskialtista. Akkujen saatavuus, latausinfrastruktuuri ja raaka-aineet eivät ole tasapuolisesti saatavilla maailmanlaajuisesti. Hybridien ja vedyn yhdistäminen voi kuitenkin tehdä ajoneuvoista useammille ihmisille saatavilla. Siksi Toyota lanseerasi vetykäyttöisen Mirai-auton, kun maailman huomio keskittyi yksinomaan sähköautoihin. Lisäksi Toyota on aina keskittynyt massamarkkinoihin. Teslan kaltaiset yritykset aloittavat huipputeknologialla ja skaalaavat sitten tuotantoa vähitellen alas. Mutta Toyota keskittyy suoraan sellaisten autojen luomiseen, joihin tavallisella ihmisellä on varaa. Tämä on heidän tärkein strategiansa. Corolla, Prius ja nyt 1600-luvun sähköauto ovat kaikki osa tätä filosofiaa. Jos katsomme nykytilannetta, Toyotan strategia vaikuttaa täysin oikealta. Vaikka yritykset kuten Tesla ja BYD menestyvät sähköautoteollisuudessa, Toyota on edelleen maailman suurin autonvalmistaja. Heidän vuosittainen myyntinsä on 10 miljoonia yksiköitä ja heidän maailmanlaajuinen verkostonsa on niin vahva, että he voivat nopeasti tuoda minkä tahansa uuden teknologian massoille. Tämä tarkoittaa, että Toyota ei valmista vain autoja. Se kehittää vähitellen kokonaisvaltaista liikkuvuusstrategiaa. Yhdistämällä hybridin, vety- ja sähköautot he ovat asettaneet tiekartan seuraaville 10-20 vuodelle, ja siksi aina kun Toyota lanseeraa uuden teknologian tai tuotteen, koko toimiala järkkyy. 199,92 $ yllätys, mikä tekee siitä erilaisen. Kun Toyota ilmoitti uuden sähköautonsa hinnaksi vain 17 900,
$99,99. Se lähetti shokkiaaltoja markkinoille. Ihmiset yllättyivät siitä, että samaan aikaan kun Tesla, BYD ja muut yritykset valmistelivat lanseeraustaan yli $25,000 hintaisilla sähköautoillaan, Toyota oli yhtäkkiä lanseerannut näin edullisen auton. Kysymyksiä heräsi, miten niin alhainen hinta oli mahdollinen, onko siinä jokin vika vai pelaako Toyota todella hienostunutta peliä, käsitellään ensin hintaa. Akut ovat sähköautomarkkinoiden kallein komponentti. Vielä nykyäänkin 30–40% sähköauton kokonaiskustannuksista käytetään yksinomaan akkuihin. Tesla ja muut yritykset käyttävät usein tehokkaita akkuja, jotka ovat kalliimpia. Toyota on kuitenkin tällä kertaa omaksunut älykkään lähestymistavan akkuteknologiaan. Huhujen mukaan yritys on käyttänyt LFP eli litium-rautafosfaattiakkuja, joita pidetään halvempina, kestävämpinä ja turvallisempina. Vaikka niiden suorituskyky ei ehkä ole yhtä hyvä kuin Teslan runsasnikkelisten akkujen, ne tarjoavat pitkän käyttöiän ja sopivat erinomaisesti jokapäiväiseen käyttöön. Tämä päätös alensi auton hintaa merkittävästi. Toinen merkittävä tekijä on paikallinen tuotanto. Toyota on maailman suurin autonvalmistaja ja sillä on tuotantolaitoksia ympäri maailmaa. Heillä on tehtaita Yhdysvalloissa, Japanissa, Euroopassa ja jopa maissa kuten Intiassa ja Thaimaassa. Tämä tarkoittaa, että yritys voi räätälöidä paikallisen tuotannon kullekin markkinalle, mikä vähentää kuljetus- ja verokustannuksia. Vaikka Tesla laajentaa edelleen gigatehtaitaan, Toyotalla on jo toimipisteitä useissa maissa. Tämä paikallinen valmistus tekee tästä sähköautosta entistäkin edullisemman. Kolmas merkittävä tekijä on mittakaava ja toimitusketju. Toyotan ajoneuvoja myydään miljoonia kappaleita vuosittain. Näin laajamittainen tuotanto alentaa automaattisesti varaosakustannuksia. Jos pieni sähköautoyritys tilaa akkuja, sen on maksettava korkeampi hinta. Kun jättiläinen kuten Toyota ostaa miljoonia akkuja kerralla, hinta kuitenkin laskee merkittävästi. Tästä syystä Toyota pystyy hankkimaan jokaisen osan halvemmalla, mikä tekee autosta halvemman. Nyt herää kysymys, johtuuko tämä tuista? Kyllä niillä on osansa. Monien maiden hallitukset tarjoavat kannustimia ja tukia sähköautojen käyttöönoton edistämiseksi, kuten verohyvityksiä Yhdysvalloissa, vihreitä kannustimia Euroopassa ja FAME-järjestelmää Intiassa. Toyota on suunnitellut sähköautonsa varmistaakseen, että asiakkaat hyötyvät näistä tuista täysimääräisesti. Tämä tarkoittaa, että yritys on pitänyt hinnan alhaisena ja tuet tekevät autosta entistäkin edullisemman, mutta akut ja tuet yksinään eivät riitä. Toyota on optimoinut teknologiaansa älykkäästi. Tämä ei tarkoita, että ominaisuuksia olisi karsittu pois. Sen sijaan he ovat keskittyneet massamarkkinoille välttämättömiin ominaisuuksiin, kuten perustason, mutta luotettavaan ajokokemukseen, käyttäjäystävälliseen näyttöön, turvaominaisuuksiin ja pitkään akun kestoon. Hienoja ominaisuuksia, kuten autopilottia tai luksustuotteita, ei ole vielä sisällytetty kustannusten kurissa pitämiseksi. Yhtiö on rakentanut auton periaatteella, että se tarjoaa vain välttämättömät ja oikeat asiat. Siksi tämä auto on suunniteltu jokaiselle keskivertoasiakkaalle, ei vain premium-segmentin asiakkaille. Teslaan verrattuna Tesla on aina keskittynyt huipputeknologiaan ja innovaatioihin, mikä nostaa kustannuksia. Samaan aikaan kiinalaiset yritykset, kuten BYD, valmistavat edullisia sähköautoja, mutta niiden laatu ja kestävyys ovat kyseenalaisia. Toyota on löytänyt tasapainon näiden kahden välillä ja on sekä edullinen että luotettava. Mikä tärkeintä, Toyotan siirto ei rajoitu vain yhteen autoon, vaan on osa laajempaa strategiaa. Yhtiö haluaa, että sähköautot eivät enää ole yksinomaan varakkaiden tuote, vaan että ne ovat jokaisen keskiluokkaisen perheen ulottuvilla. Ja kun näin suuri väestö alkaa siirtyä sähköautoihin, koko markkina muuttuu. Akku ja toimintasäde sähköauton elinehto on sen akku. Ensimmäiset kysymykset, joita ihmiset kysyvät, ovat kuinka kauan se toimii yhdellä latauksella ja kuinka nopeasti se latautuu Toyotan uuden 17 299 990. EV:n suurimmat kohokohdat ovat sen akku ja toimintasäde. Nämä kaksi asiaa erottavat sen muista yrityksistä, kuten Tesla ja BYD. Käydään ensin läpi akkuteknologiaa. Tällä hetkellä autoteollisuudessa keskustellaan eniten kolmen tyyppisistä akuista: litiumioniakuista, LFP-akuista, litium-rautafosfaattiakuista ja puolijohdeakuista. Tesla käyttää enimmäkseen litiumioniakkuja, joilla on korkea energiatiheys, mikä tarkoittaa, että ne tarjoavat enemmän tehoa ja toimintasädettä, mutta ne ovat myös kalliita. BYD on luottanut LFP-akkuihin, jotka ovat halvempia, turvallisempia ja kestävämpiä, mutta joilla on alhaisempi energiatiheys. Toyotan strategia on hieman erilainen. Raporttien mukaan Toyota on käyttänyt tässä sähköautossa uuden sukupolven LFP-akkuja.
LFP-akkuja pidetään nykyään tasapainoisimpana vaihtoehtona. Ne eivät ole liian kalliita eivätkä kulu nopeasti. Niiden suurin etu on turvallisuus. Sähköautojen akkujen räjähdyksistä tai tulipaloista on raportoitu, mutta LFP-akut osoittautuvat tässä suhteessa varsin luotettaviksi. Toyota on optimoinut ne nykyaikaisemmalla teknologialla, jotta ne voivat varastoida enemmän virtaa ja tarjota pidemmän toimintasäteen. Tämä auto voi kulkea yhdellä täydellä latauksella noin 450-500 kilometriä. Tämä toimintasäde on verrattavissa Teslan perusmallin 3E:n ja ylittää esimerkiksi BYD:n Dolphin EV:n kaltaiset ajoneuvot. Ja muista, että kaikki tämä maksaa vain $17,999. Tämä on merkittävä etu keskivertoasiakkaalle, sillä heidän ei enää tarvitse huolehtia toimintasäteestä tai etsiä latausasemaa joka toinen päivä. Myös latausnopeus on varsin vaikuttava. Tässä Toyota-sähköautossa on pikalataustuki, jonka avulla akku latautuu 20%:sta 80%:iin vain 30–35 minuutissa. Tämä tarkoittaa, että jos olet pitkällä matkalla autollasi, voi ajaa useita satoja kilometrejä siihen mennessä, kun tarvitset kupin kahvia tai lyhyen tauon. Jos lataat akkusi normaalisti kotona, se latautuu helposti täyteen yön aikana. Infrastruktuurin tuki on myös osa Toyotan ydinstrategiaa. Yhtiö ymmärtää, että suurin este sähköautojen käyttöönotolle on latausverkoston puute. Tesla on perustanut oman Supercharger-verkostonsa, mutta se on rajoitettu Teslan asiakkaille. BYD:n ja muiden yritysten latausverkostot eivät ole vielä yhtä vakaita Kiinan ulkopuolella. Toyota tekee tässä fiksun ratkaisun ja tekee yhteistyötä kolmansien osapuolten latausverkostojen ja valtion hankkeiden kanssa. Tämä tarkoittaa, että asiakkailla on helppo pääsy latauspisteisiin missä tahansa he menevätkin. Toyota keskittyy myös vahvasti akun kestoon ja takuuseen. Tämän sähköauton odotetaan tarjoavan vähintään 8 vuoden tai 160 0-kilometrin akkutakuun. Tämä lisää entisestään asiakkaiden luottamusta, sillä akun vaihtaminen on edelleen yksi kalleimmista kustannuksista sähköautomaailmassa. Teslaan ja BYD:hen verrattuna Teslan ajoneuvot keskittyvät enemmän huipputeknologisiin ominaisuuksiin ja premium-akkuihin, mikä nostaa niiden hintaa. Vaikka BYD valmistaa edullisia sähköautoja, heidän akkujensa ja ajoneuvojensa laatu herättää edelleen kysymyksiä. Toyota on valinnut tässä kompromissin. Akut ovat turvallisia, kestäviä ja edullisia ja niiden toimintasäde on riittävä, jotta asiakkaat eivät pettyisi. Toinen mielenkiintoinen fakta. Toyota työskentelee myös puolijohdeakkujen parissa tulevina vuosina. Jos tämä teknologia tulee saataville, latausajat voisivat lyhentyä 10–15 minuuttia ja toimintasäde kaksinkertaistua. Toyota on jo ilmoittanut aikomuksestaan tulla johtavaksi toimijaksi puolijohdeakkuteknologiassa. Tämä tarkoittaa, että $17,999 sähköauto on vasta alkua. Todellinen räjähdys tapahtuu tulevina vuosina. Tuotanto- ja kustannusetu, kun Toyota lanseerasi sähköauton vain $17,999. Suurin kysymys oli sen edullisuus. Vaikka Teslan BYD:n ja muiden yritysten perussähköautot maksoivat $25,000 tai enemmän, Toyota yllätti kaikki tarjoamalla auton lähes puoleen hintaan. Yksinkertainen vastaus on Toyotan tuotanto- ja kustannusetustrategia. Ensinnäkin ymmärretään, miksi sähköautot ovat kalliita. Akut ja elektroniset komponentit muodostavat suurimman kustannuserän sähköajoneuvoissa. Erityisesti akkujen valmistuksessa tarvitaan harvinaisia metalleja, kuten litiumia, nikkeliä ja kobolttia, jotka ovat kalliita ja saatavilla rajoitetusti. Tesla ja monet muut yritykset käyttävät korkean nikkelipitoisuuden omaavia akkuja paremman suorituskyvyn saavuttamiseksi, mutta tämä lisää merkittävästi kustannuksia. Toyota teki tässä fiksun ratkaisun. He minimoivat harvinaisten metallien ja monimutkaisten rakenteiden käytön. Sen sijaan he valitsivat edulliset, mutta kestävät LFP-akut, jotka eivät vaadi kalliita materiaaleja, kuten nikkeliä ja kobolttia. Tämä alentaa automaattisesti kustannuksia. Toinen tärkeä syy on Toyotan yksinkertainen ja tehokas suunnittelu. Vaikka monet yritykset pyrkivät lisäämään sähköautoihin huipputeknologisia ominaisuuksia, kuten edistynyttä autopilottia, suuria näyttöjä ja ylellisiä sisätiloja, Toyota on suunnannut tämän mallin massamarkkinoille. Tämä tarkoittaa, että se sisältää vain jokapäiväisessä käytössä välttämättömiä ominaisuuksia, turvallisuuden perusteknologian ja luotettavan akun. Se kustannuksia alennettiin poistamalla kalliita lisäominaisuuksia. Siirrytään nyt tärkeimpään tekijään, siis Toyotan maailmanlaajuiseen tuotantoverkostoon. Yhtenä maailman suurimmista autoyhtiöistä Toyotalla on tehtaita lähes kaikilla tärkeimmillä alueilla Aasiassa, Euroopassa, Amerikassa ja Afrikassa.
Tämä hyödyttää yritystä suoraan paikallisille markkinoille räätälöityjen ajoneuvojen valmistuksessa. Jos autoa myydään Yhdysvalloissa, se kootaan siellä. Jos se myydään Intiassa, paikallinen tuotanto tapahtuu siellä. Tästä on 2 etua. Ensinnäkin kuljetus- ja verokustannukset pienenevät, toiseksi osia on saatavilla halvemmalla hinnalla paikallisilta toimittajilta ja toimitusketjuista. Lisäksi Toyotan mittakaava on niin suuri, että se ostaa osia suuria määriä. Esimerkiksi pieni sähköautoyritys, joka tilaa 50 nolla-akkua, joutuisi maksamaan korkeamman hinnan. Toyota kuitenkin ostaa miljoonia akkuja kerralla, mikä tarjoaa irtotavara-alennuksia ja alentaa merkittävästi varaosakustannuksia. Tämä mittakaavaetu on Toyotan todellinen vahvuus. Toinen syy on automaatio ja lean-tuotanto. Toyotan tehtaat ovat tunnettuja tehokkuudestaan. Heidän Toyota-tuotantojärjestelmäänsä opetetaan johtamisen oppikirjoissa maailmanlaajuisesti. Se minimoi jätteen määrän, optimoi jokaisen vaiheen ja maksimoi kaikkien koneista ihmisiin ajan ja resurssit. Siksi Toyota käyttää auton rakentamiseen vain välttämättömiä komponentteja eikä mitään ylimääräistä. Tämä vähentää kustannuksia merkittävästi. Teslaan verrattuna Tesla työskentelee edelleen tuotantolaajuutensa laajentamiseksi. Vaikka sen jättitehtaita on rakennettu, ne eivät ole vielä yhtä laajalle levinneitä maailmanlaajuisesti. Vaikka BYD on suuri Kiinassa, sen verkosto ulkomailla ei ole yhtä vahva. Toyotalla taas on jo maailmanlaajuinen verkosto, joten heti kun se esittelee uuden sähköauton, se voi laajentaa sitä maailmanlaajuisesti alhaisemmilla kustannuksilla. Muotoilu ja teknologia. Ensimmäinen asia, joka pistää silmään mitä tahansa autoa katsottaessa, on sen muotoilu. Toyotan uusi 17990 dollarin Rebirth ei ehkä ole liian hieno, mutta se tasapainottelee yksinkertaisuuden ja käytännöllisyyden välillä. Sen ulkonäkö on puhdas ja moderni ja se vetoaa kaiken ikäisiin ja taustaisiin ihmisiin. Auton keula on melko virtaviivainen kapeilla ajovaloilla ja sileällä etusäleiköllä. Koska kyseessä on sähköauto, se ei tarvitse suuria ilmanottoaukkoja, joten Toyota on suunnitellut sen puhtaammaksi ja futuristisemmaksi. Myös aerodynamiikkaan on kiinnitetty huomattavaa huomiota. Auton muoto on suunniteltu minimoimaan ilmavirta ajon aikana. Tällä on 2 etua. Ensinnäkin akun kulutus vähenee, mikä pidentää toimintasädettä, ja toiseksi auton ajaminen pysyy sujuvana. Jos sitä vertaa esimerkiksi Tesla Model 3en tai BYD Dolphiniin, se vaikuttaa yksinkertaisemmalta, mutta älykkäämmältä. Toyota on keskittynyt tässä käytettävyyteen näyttävyyden sijaan. Toyota ymmärtää, että nykyään ihmiset eivät pidä autoja vain ajoneuvoina, vaan liikkuvana teknologiana. Tämän mielessä pitäen Toyotassa on älykäs kosketusnäyttö, joka hoitaa navigoinnin, musiikin, puhelut ja liitettävyyden. Vaikka se ei ole erityisen suuri, se on riittävän pieni sekä kuljettajalle että matkustajalle. Yhteyksien osalta se tukee sekä Android-autoa että Apple CarPlayta, mikä tarkoittaa, että älypuhelimesi yhdistyy autoon välittömästi. Mukana on myös äänikomentotoiminto, jonka avulla voit hallita monia toimintoja ilman käsiäsi. Saatavilla on myös perusajoavustin toimintoja, kuten kaistanpitoavustin, automaattinen jarrutus ja pysäköintitutkat. Kaikki olennaiset ominaisuudet, jotka tekevät arkipäivän ajamisesta helpompaa ja turvallisempaa, sisältyvät hintaan. Jos etsit huipputeknologiaa, kuten Teslaa, kuten täysautomaattiohjausta tai itseohjautuvaa autoa, tulet todennäköisesti pettymään. Toyota on suunnitellut tämän mallin massoille helposti saatavilla olevaksi tuotteeksi, eikä pelkkäksi hienostuneeksi showksi. Ja siinäpä sen suurin kohokohta. Tämä tarkoittaa, että tämä sähköauto on rakennettu massamarkkinoille tehdyn konseptin pohjalta. Tesla ja muut yritykset usein lanseeraavat kalliita premium-luokan ajoneuvoja aluksi rakentaakseen brändikuvaansa. Toyota on kuitenkin suunnannut tuotteet suoraan tavalliselle kuluttajalle. Tämän ajoneuvon muotoilu ja teknologia on suunniteltu kohtuuhintaisiksi ja edullisiksi kaikille keskiluokkaisille perheille. Myös sisätilojen laatu on huomion arvoista. Siinä ei käytetä kalliita materiaaleja kuten nahkaa, mutta materiaalit ovat vahvoja ja kestäviä. Istuimet ovat mukavat ja tilavat, mikä tekee siitä täydellisen perheelle. Toyota on tasapainottanut sekä teknologian että muotoilun siten, että auto vetoaa kaikkiin yhteiskuntaluokkiin. Se ei ole liian yksinkertainen vaikuttaakseen vanhanaikaiselta eikä niin huipputeknologinen, että hinta nousisi pilviin. Tähän strategiaan Toyota on erikoistunut luomalla ajoneuvoja, jotka sopivat sekä tavallisen ihmisen budjettiin että tarpeisiin. Tämän sähköauton muotoilu ja teknologia todistavat, että Toyota on tehnyt siitä kaikille sopivan. Moderni ja virtaviivainen ulkoa verkottunut ja turvallinen sisältä ja mikä tärkeintä kaikki tämä yhdistelmässä, joka pitää hinnan alle 17,999 $. Siksi sitä voidaan todella kutsua massamarkkinoiden sähköautoksi.
kilpailijoiden yllätys Tesla, BYD ja muut. Toyotan $17,999 sähköauton lanseeraus aiheutti kohun koko autoteollisuudessa. Sen vaikutus oli suurin yrityksiin, jotka olivat aiemmin hallinneet sähköautomarkkinoita. Teslan, BYD:n ja muiden jättiläisten on nyt pakko miettiä, miten niiden strategiat kestävät näin edullisen ja luotettavan ajoneuvon. Puhutaanpa ensin Teslasta. Elon Musk on jo pitkään puhunut edullisen sähköauton Model 2:n lanseerauksesta. Sen hinnan sanotaan olevan noin $25,000 ja se on Teslan ensimmäinen massamarkkinoille suunnattu auto. Mutta mietipä nyt, jos Toyota jo lanseeraa $17,999 auton, kuinka kallilta Teslan $25,000 auto tuntuu. Teslalla on varmasti teknologiaa ja brändäystä, mutta keskivertoasiakkaalle hinta on suurin tekijä. Tässä tilanteessa Toyotan tulo markkinoille asettaa Teslan Model 2:n paineen alle jo ennen sen lanseerausta. Toinen Teslan ongelma on, että se keskittyy edelleen vahvasti huipputeknologiaan ja premium-ominaisuuksiin. Sen ajoneuvot tunnetaan korkeasta suorituskyvystä ja edistyneistä teknologioista, kuten itseohjautuvista ominaisuuksista. Mutta kaikki asiakkaat eivät ole valmiita maksamaan näistä ominaisuuksista ylimääräistä, varsinkaan kun luotettava merkki kuten Toyota tarjoaa perusmallisen ja vankan sähköauton näin edulliseen hintaan. Nyt siirrytään BYD:hen. Tästä kiinalaisesta yrityksestä on tullut maailman suurin sähköautovalmistaja, ja sen strategia on aina ollut halpa ja korkeatasoinen. BYD, Dolphin ja Seagullin kaltaiset autot ovat erittäin suosittuja Kiinassa alhaisen hintansa vuoksi. Ongelmana on kuitenkin se, että niiden laatuun ja luotettavuuteen liittyy edelleen epäilyksiä. On ollut lukuisia raportteja siitä, että ajoneuvon kestävyys ja akun suorituskyky eivät ole niin vahvoja kuin luvattiin. Tässä piilee Toyotan etu. Toyotan brändiarvo ja luotettava maine haastavat BYD:n kaltaisia yrityksiä. Asiakkaat tietävät, että kun he ostavat Toyota-auton, se toimii vuosia ilman suurempia ongelmia. Ja kun sama luotto on nyt saatavilla sähköautosegmentissä vain $7,999, monet ihmiset saattavat hylätä BYD:n ja valita Toyotan tai Teslan, ja BYD:n lisäksi myös amerikkalaiset ja eurooppalaiset jättiläiset ovat huolissaan. Yritykset kuten Ford, GM ja Volkswagen ovat yrittäneet saada jalansijaa sähköautomarkkinoilla viime vuosina. Ford esitteli sähköautoja kuten Mustang Mach-EN ja F-150 Lightningin, GM työskenteli Hummer EV:n ja Chevrolet Boltin parissa ja Volkswagen lanseerasi ID-sarjan, mutta niiden hinnat pysyvät enimmäkseen yli $30,000. Nyt kun Toyota on lanseerannut $17,999 hintaisen auton, yritykset kuten Ford ja GM ovat paineen alla tehdä tuotteistaan halvempia. Jos ne eivät onnistu tässä, markkinaosuus voi vähitellen hiipua. Erityisesti maissa kuten Yhdysvalloissa ja Euroopassa, joissa ihmiset haluavat sähköautoja, he ovat edelleen epäröiviä hinnan vuoksi. Volkswagenin tilanne on samanlainen. Se on panostanut voimakkaasti sähköautoihin ja aikoo vähentää bensiini- ja dieselajoneuvojen määrää vuoteen 2030 mennessä. Sen ajoneuvot ovat kuitenkin edelleen premium-segmentissä. Toyotan edullinen malli pakottaa myös Volkswagenin miettimään strategiaansa uudelleen. Teslan on ehkä tehtävä $25,000 autostaan entistä halvempaa. BYD:n on keskityttävä enemmän laatuun ja luotettavuuteen, ja yritykset kuten Ford, GM ja Volkswagen saattavat nyt joutua muuttamaan hinnoittelu- ja tuotantostrategioitaan täysin. Tämä tarkoittaa, että yksi auto on pakottanut yritykset ympäri maailmaa harkitsemaan uudelleen. Tämä todistaa, että sähköautokilpailu ei voitettu pelkästään teknologialla, vaan myös hinnalla ja luotettavuudella. Ja tällä hetkellä Toyota on noussut vahvimmaksi toimijaksi molemmilla rintamilla. Toyotan $17,999 sähköauton lanseerauksen myötä suurin kysymys on, pystyykö se murtamaan Teslan ylivoiman. Tähän asti, kun sähköautoteollisuudesta on puhuttu, ihmiset ovat aina olettaneet Teslan olevan johtaja. Mutta Toyotan siirto on muuttanut pelin. Teslan vahvuus on sen teknologiassa ja brändissä, mutta Toyotalla on luottamusta ja pääsy massamarkkinoille. Kilpailun odotetaan käyvän entistä mielenkiintoisemmaksi tulevina vuosina. Sähköautojen lisäksi myös hybridit ja vetyautot ovat merkittäviä toimijoita tässä kisassa. Toyota on jo osoittanut kykynsä työskennellä useiden teknologioiden parissa samanaikaisesti hybridien kuten Priuksen ja vetyautojen kuten Myraen kanssa. Seuraavien 10 vuoden aikana saatamme nähdä kaikkien 3 vaihtoehdon yhdistyvän. Sähköautot kaupunkeihin ja lyhyille matkoille, hybridit pitkille matkoille ja kehitysmaihin sekä vetypaikkoihin, joissa latausinfrastruktuuri on vaikeaa.
Tämä tarkoittaa, että tulevaisuus ei ole pelkästään sähköautoille omistettu, vaan moniratkaisuinen ja Toyotan kokemus voi olla suurempi kuin muiden. Tällä on vaikutusta koko maailmanlaajuiseen autoteollisuuteen. Amerikkalaisten yritysten kuten Fordin ja GM:n on nyt alennettava hintoja jyrkästi. Eurooppalaisten yritysten kuten Volkswagenin ja Mercedesin on harkittava, keskittyvätkö ne pelkästään premium-malleihin vai myös massamarkkinoille. Ja Teslan on hyväksyttävä, ettei se ole enää ainoa sähköautokuningas. Suurin jännitys nyt on tämä, onko tämä vasta alkua, tuoko Toyota markkinoille entistä edullisempia ja edistyneempiä malleja tulevina vuosina, joutuvatko Elon Muskin ja Teslan muuttamaan strategiaansa täysin, joten päätös on sinun käsissäsi. Kumpi mielestäsi voittaa Tesla huipputeknologia strategiallaan vai Toyota massamarkkinoineen ja luotettavuuksineen? Jaa mielipiteesi kommenteissa. Ja jos pidit tästä videosta, muista tilata kanava, niin saat ensimmäisten joukossa lisää upeita auto- ja teknologia-uutisia.